Morjesta. Otetaan tähän klaffikin. Pitkästä aikaa kuvaan videota tästä koneelta ja tässä videossa mä ajattelin käydä läpi vähän sosiaalista kömpelyyttä. Se on niin valtava iso aihe, että se on mua kiehtonut pitkään ja mä oon onnistunut väistelemään tämä aihepiiri monta kertaa, mutta aina se jostakin putkahtaa esiin. Mä kirjoitin muutama ajatuksen ja mä luen tuosta suoraan, koska kaikki ei jaksa opetella ulkoa. Eli sosiaalinen taitamattomuus. Sosiaalisesti taitava saa toisen ihmisen tuntemaan olonsa hyväksi, tärkeäksi ja arvostetuksi. Sosiaalisesti taitamaton saattaa tuottaa pahimmillaan täysin päinvastaisia tunnetiloja. Sosiaalinen taitamattomuus on siis taitamattomuutta olla toiselle ihminen. Ihmisen eri elämäntilanteissa ihminen joutuu tekemään valtavan määrän tiedostamatonta ja tietoista työtä sosiaalisten taitojen eteen. Kyky arvioida omaa käytöstä ja sen seuraamuksia sekä empatiakyky kehittyy pikkuhiljaa. Hiekkalaatikolla pätee perusperiaatteet, mutta myöhemmin elämässä vaaditaan jo hyvin monimutkaisten ja hienovaraisten nyanssien tulkintakykyä. Sosiaalisten taitojen kehittyminen on suhteellisen nousujohteinen polku omine töyssyineen, mutta mitä tapahtuu, jos sosiaaliset taidot jää yläkoululaisen tasolle? Eikä kyse ole sairaudesta. Mulla on muutama esimerkki tässä tilanteesta, jossa olen itse kokenut sosiaalista kömpelyyttä, tai mitkä voi käydä esimerkkeinä, mitkä on sullekin tuttuja. Sulla on joku läheinen lemmikki tai mikä tahansa ihminen poistunut, kuollut, ja joku tulee lohuttaa sua näillä sanoilla, mietiä just miltä susta nyt tuntuu. Tai toinen vaihtoehto on se, että se ihminen olisi hiljaa ja osoittaisi myötätuntoa sua kohtaan. Sä oot ollut tilanteessa, jossa jostakin sun läheisestä ihmistä on puhuttu pahaa, ja sä et ole puolustanut tätä sulle ehkä tärkeäkin ihmistä. Ja sä oot hiljaa hyväksynyt sen toisen ihmisen tai siitä pahaa puhumisen. Ootko koskaan jäänyt reissusta paitsi siten, että sun kaverit ei ole vaan kutsunut sua sinne reissuun? Ootko koskaan päättänyt jotenkin kaveri- tai ihmissuhetta tai parisuhetta sanoihin, joita siihen myöhemmin kadut jälkeenpäin? Tunneeksi ketään ihmistä, joka on älykäs, mutta sosiaalisesti kömpelö? Mark Mansonin kirjassaan The Subtle Art of Not Giving a Fuck minä suomensin yhden kohdan, joka mun mielestä sopii tähän aika hyvin. Kaikki rakastamme ottaa vastuuta omasta menestyksestä ja onnellisuuden tavoittelusta. Hitto, kuinka me jopa usein taistelemme, kuka saisi ottaa eniten vastuuta menestyksestä ja onnellisuuden tavoittelusta. Mutta vastuuottaminen omista ongelmistamme on paljon tärkeämpää, koska se on se, mistä todellinen ja elämässä kehittyminen tulee. Yksinkertaisesti muiden syyllistäminen satuttaa vain itseäsi. Voiko sosiaalinen taitamattomuus tai sosiaalinen kömpelyys tarttua sitten kaveripiirissä tai siinä ympäristössä, missä sä oot kasvanut? Onko sun omien kavereiden kanssa oleminen aina jotenkin tietyn tasosta keskustelulta? Puhutaan kaksimielisyyksiä tai heitetään härskejä juttuja tai ollaan vaan, ei ikinä mennä syvemmälle, pintaa syvemmälle. Sitten jos joku erehtyy kysyn sulta, että mitä sulle kuuluu, ja sinä oikeasti kerrot, niin yhtäkkiä hypätäänkin sinne altaan syvään päähän, että hei, että ei ihan noin diipiksi tarvitse mennä. Että meidän kokemusmaailma rajoittuu pelkästään siihen pintaliitoon. Toinen esimerkki on myös, että vanhemmat voi lasta suojellakseen rajata sen lapsen sosiaalisen piirin ja ympäristön hyvinkin samankaltaisiin lapsiin. Eli vanhemmat voi taitamattomuutta rajata sen lapsen sosiaalisen ympäristön ja sitä kautta murentaa sitä pohjaa, mitä tulevaisuudessa ehkä vaaditaan empatian ja tämmöisien sosiaalisten taitojen oppimiseen. Ja tästä esimerkkinä vaikka se, että sinä muutat kotoa pois ja yhtäkkiä hoksatkin, että maailma ei ollutkaan semmoinen paikka, mitä vanhemmat sulle kertoo. No sitten tullaan tämmöiseen kysymykseen, että onko meidän vastuulla kehittää meidän sosiaalisia taitoja. Charles Duhigg kirjoittaa Tapoinvoima-kirjassaan 2 erilaisesta ihmisestä. Siinä kirjassa oli 2 tämmöistä henkilöä. Nainen, joka pelasi kasinolla kaikki rahansa, panttasi talonsa ja menetti myöskin sen. Ja puhuttiin noin $1 miljoonaa perintörahoineen, mitä se pelasi. Ja se pääsi monta kertaa tästä peliongelmasta eroa, mutta aina se kasino löysi tavan koukuttaa sen naisen uudelleen. Se nainen jopa muuttui toiselle paikkakunnalle, se kasino sitten
keksi tapoja saada sen naisen taas sinne niin kuin pelipöydän ääreen. Nainen sitten, kun se oli hävinnyt kaiken rahansa, niin se haastoi tähän kasino-oikeuteen siitä, että se kasino oli koukuttanut hänet pelaamaan. No, nainen hävisi oikeudessa. Toinen esimerkki on siinä kirjassa se, että mies, joka oli tunnettu siitä, että se käveli unissaan, oli tappanut vaimonsa kuristamalla. Ne oli ollut pitkään avioliiton niin kuin naimisissa noin 30 vuotta. Ja mies tunnusti sen murhan, että hän ei tiedä, miten tämä on tapahtunut, mutta hän tunnustaa, että hän ei ole ketään järkevää muuta syytä, miksi tämä on niin kuin tapahtunut. Ja kun tätä alettiin tutkimaan tätä tapausta sitten, niin kävi ilmi, että se mies, kun sitä oli kuulusteluissa, niin se mies oli nähnyt semmoista unta, että se oli ikään kuin hyökkäät olisi tullut sen luo ja se oli sitten joutunut puolustautumaan ja sitten se olikin puolustautunut omaa vaimoaan vastaan niin kuin unissaan. Ja tämä mies sitten vapautettiin omista syytöksistään, koska se ei ollut tietoinen, kun se teki tämän murhan. Ja sitten sen oikeastaan koko kirjan ydin kiteytyy tämmöiseen kohtaan, että miksi tämä nainen, joka pelasi koko omaisuutensa sillä kasinolla, miksi se joutui vastaamaan teoistaan oikeuden edessä, ja miksi tämä mies ei? Yksinkertaisesti se, että se nainen tiesi mitä teki, ja tämä mies, joka niin kuin tappoi vaimonsa, niin hän ei tiennyt. Eli nainen oli vastuussa ja mies ei ollut vastuussa. Siis, jos sun lähipiirissä on joku sosiaalisesti kömpelö ihminen, jonka käytös ärsyttää sussa, niin sitä ihmistä ei voida pitää vastuullisena omasta käyttäytymisestään siihen asti, ellei se ole sanonut siitä, tai maininnut tai keskustellut siitä asiasta sen henkilön kanssa. Sen jälkeen se pallo siirtyy tälle henkilölle, sosiaalisesti taitamattomalle henkilölle. Koska jos kyseessä ei ole sairas ihminen, niin jokainen fiksu ihminen pystyy menemään sen oman egon niin kuin yli ja tarkastelemaan omaa käyttäytymistään niin kuin vähän pikkusen kärpäs perspektiivistä. Eli mikäli tämä sosiaalisesti kömpelö ihminen tiedostaa oman käyttäytymisensä, niin sen jälkeen se on vastuussa siitä omasta käyttäytymisestä. Sen jälkeen ei auta tulla sanomaan, että hei, että minä nyt vaan on tämmönen. Että se on nyt vaan tommonen. Ei. Jokaisen vastuulla on kehittyä ja mennä eteenpäin. Se jäät niin kuin sille tasolle ja oot siinä 40 niin, tai 50 tai 60 niin terve. Oikeasti hei, herää pahvia, ota vastuu itsestäsi. Heitä kommenttia, jos joku noista edellä mainituista kysymyksistä herätti sinussa ajatuksia, ja mitä tämä sosiaalinen kömpelöys ylipäätään niin kuin sussa herättää. Kiitos sulle, kun olet katsonut tämän videon tänne asti. Käyhän heittämään kommenttia ja käy tilaamassa kanava. Eipä mulla muuta. Moro!